3-0. Ja Bemarille 14.23. Hyvä, hyvä. Ja Mustangilla radolle 1 Antti Kontkanen Helsinki. Ja kakkosadalle Opel Astra GSI:llä Ilkka Peura, Sean Tuusula, Tuusby. Ykkösellä on ajettu edellisellä kierroksella 17.11 ja kakkosella 16.94. Tässä on meillä ideana tosiaan se, että kaikilla katuautoilla pääsee ja kuka tahansa katumies kokeilemaan ja ajaa niin monta kierrosta kuin ehtii. Täysin sallittua. Viihdettä koko rahalla. Kontkanen 16.96 ja Peuralle 16.08. Tässä kohtaa Astra oli hivenen nopeampi. (12.99) eli vaihtui se sekuntilukema sielläkin 13-12 sekunnin puolelle. Pienimmällä mahdollisella marginaalilla, mutta kuitenkin. Se on mukava viedä tommosia, kun päivän mittaan toista sekuntia paranee ihan vaan sillä, että opettelee ajamaan. Niin hyvällä meiningillä mennään. Ja Ilkka Peura, Astra GSI 16V. (15.7.991). Tarkkaa tekemistä on jo melkein sama jo aikaisemminkin. Vissiin 10/1000 tarkkuudella päivän aikaisemmin paras oli siinä samassa. Alkaa olla aika kova bracketti kuski siinä. Ja 12.60 tälläkin värssyllä lukemana. Ilkka Peuralle 15.31. Parantaa. Nythän meillä on tietysti sitten, kun siirrettiin Burnispaikkaan, niin sillä lailla jännittävä tilanne tuon pitkän auton kanssa, että kuinka me saadaan siitä pysymään sitten takapyörä pois tästä siirretyltä Burnislätäköltä. Eiköhän me jotain keksitä. No mutta yli 600 mies ykkösradalla ja Ilkka Peura kakkosella. Sellainenhan se on ero, jos toisella on yli 600 ja toisella on noin 200, niin se ero on sitten siitä.